Se oli 7. ennätys 20, 19 vuodelta 1996. Toisella radalla Marlon Devonish, nuorten Euroopan mestari 95. Kolmannella Raymond Clay, 4. Yhdysvaltain mestaruuskilpassa 2 kertaa 200 metrillä sekä vuonna 1996 että 1997. Sitten Claudinei da Silva, Brasiliaa maailmanmestaruuskilpailija, hopeamitalimies Sevillasta. Maurice Greene, tutut eleet, tuo massiivinen mies, joka tänään jo voitti 100-sen, alitti 10 sekuntia. Tulee kova kisa da Silvan ja Greenin välillä, se on aivan varmaa. Radalla 6 on Kenny Brokenberg, 20.04 tällä kaudella, USA. 154 oli Alessandro Cavallaro, Italia, nuorten Euroopan mestari 99. Darren Campbell, Euroopan mestari 100-selta, lähtee 8. radalta ja ulkoradalta Italian Alessandro Atene, toinen alle 23-vuotiaiden EM-kisoissa ei vaan 3 kesää sitten, 200 metrillä ennätys 20.57. Italia on sieltä muutamia juoksijoita, varsinkin näille pitkille matkoille totta kai tänne kovaan seuraan. Ja tässäkin on ulkoradan Alessandro Atene aika kovassa kyydissä, se täytyy sanoa. Niin kuin myöskin 7. rataa juokseva Alessandro Cavallaro, hänen ennätyksessä 20.48. Mutta mielenkiinto kohdistuu ennen kaikkea radoille 4 da Silva ja 5 Greene, eli maailmanmestaruuskilpailujen tämän matkan 2 parasta juoksijaa ovat radalla. Ja pystyyköhän nyt Claudineessa Silva pesemään Greenin tässä laissa, katsotaan. Vai yllättääkö joku muu? Kenties on Raymond Clay radalla 3. Näin päästään ensimmäisellä paukulla liikkeelle, sieltä tullaan. Ja ulkorata kiinnittää tai toisiksi ulmainen Darren Campbell hyvin. Maurice Greene tulee tuossa ja siirtyy johtoon, kun etusora aukeaa. Ja ne ulkopuoleltaan putoaa Kenny Brokenberg. Hyvin Claudine da Silva, hopeamitalimies, pistää vastaan Brokenberg. On 3. Greene, da Silva, Brokenberg, mutta kyllä oli ylivoimasta menoa. 20.02, jälleen hieno aika. Greene alkaa löytää kuntonsa ja itse varmuutensa. Lähtö onnistui toisin kuin Helsingissä ja hyvin kulkee. Toinen voitto tänä iltana Maurice Greenille. Ja tässä vaiheessa me menemme uutisille ja pidämme reilun 10 minuutin tauon ja sen jälkeen tervetuloa jälleen takaisin Stadio Olympicon tunnelmaan.